Hyvää päivää vaan kaikille katsojille. Tervetuloa uuteen videoon pitkästä aikaa. Nyt olisi vähän tämmönen autoiluaiheinen video. Tämä autokin on tänään romuotanut tietokoneet ja vissipulloja, johtoja joka suuntaan, akustarttikaapelit ja kaikkea täällä ja peräkontissakin kanssa. Tässä on tullut vähän niin kuin meidän entisestä pakettiautosta, niin semmonen varastotila. Mutta joo, nyt lähdetään tuonne Jamille, Kurejoille, Alajärvelle ihmettelemään, että miten nuo maaseutuyrittäjän opinnot nyt etenee. Ja tänään olisi ainakin eilisten puheiden mukaan, kun koneopettajan kanssa puhuin, kun oli tuolla puutarhalla vähän sählinkiä, kun siellä on semmoinenkin puoli, jouduttiin sinne hätiin, niin että paaleja ajeltaisiin ja näin. Kello on 7.17, tässä on semmonen 40 kilometriä sinne mennä ja kaverin nappaan tuosta matkalta, niin lähetäänpä sitten kouluileen ja olisi tarkoitus, että kuvailen vähän se siitä paaliajohommastakin pätkää sitten, niin tuloa vähän koulultakin video, kun se viimeksi, minkä kuvasin, niin aika hyvin menestyi, niin ajattelin, että piiriskutarallaan kuvataan toinen sitten samanlainen. Toinen samanlainen, tässä Volkkari Amarokilla matkaa taitan. Täällä on osasta kohtaa vähän jäätä ja osassa kohtaa on jo ihan sulla. Tuossa alkaa kohta nuo 60 rajoitus, niin huono kuin tämä tie tästä. Railo ei railo. Korpitaipalia tässä välissä että ei ole ihan Big City koulumatka ja näy kaikenlaisia ihmisiä, että monesti aika lailla hiljaisella tiellä saanut ajella. Mä ainakin ihan tykkään tästä Volkkari Amaronkelista jos on tuo nelikko, niin sillä päässä ja pohjapanssari ja laittaisi vähän korkeampaa rengasta, niin saisi enemmän maavaraakin. Ja on pirun tasainen ajaa tiellä, vaikka tämäkin on ihan niinku reikiä täynnä. Neliveto päällä yleensä ruukaa, jos oikein mutkainen jäinen tie, niin pysyy tiellä sitten. Ja tässä on nuo alennusvaihteet sun muut, niin pääsee rauhallisestikin. Joo, muutama sananen noista polttoaineiden hinnoista. Katoin tuossa aamulla, oliko 2.25 paikallisella seolla diisseli. Tämä on diisseli ja tällä pääsee noin 8,5 litraa satasella. Bensiinikin sitä samaa ja polttoöljykin alkaa mennä yli 2 euron. 2 euron. Tuossa oli paikallisella, olisiko ollut 1.80 mittarista seolla. On tämä hurjaa. Apulannat on aivan pilvissä, jos ei saa kaukojara ja nämähän lopettaa Venäjän tilanteen takia apulannan tekemisen. Tuottajahinnat ei nouse. Vihreät kaavailee lisää ilmastojuttuja. Mä sanoin, että nyt ei ole oikea aika sille. Nyt olisi oikea aika tukea suomalaista maataloutta. Kun nyt tuolla Venäjä ja Ukrainan tilanne on mikä on, niin kyllä siellä nyt päästä kylvämään Ukrainassa. Ja muutenkin sielläkin on miljoonia ihmisiä, niin kyllä tässä tullaan nälkää vielä näkemään. Jos ei saa hintoja kuriin, kuluja kuriin, niin jos ei niitä saa kuriin, niin ei viljelijät myöskään kylvä. Se on vähän sen tällainen. Mutta pakko se on yrittää. Yrittänyttä ei laiteta. Että mulla ja vielä pidetään navetas niin kauan kun rahat ja rahkeet riittää, että olisi sitä ruokaa vielä huomennakin ihmisillä pöytään. Kyllä
että ihmiset ihan tarpeeksi tekee nälkää maailmalla. Sitten vasta arvostetaan tätä touhua, kun viimeisetkin viljelijät on lopettanut, niin hokataan, että katoppa. Että olisikohan niin kuin pitänyt asialle tehdä jotain vielä hyvän sään aikana. Hyvän sään aikana sitten, mutta se on vähän tämmöistä raavan pyörää tämä koko paikka. Saa nähdä, jos tehdään se miltä on jo loppunut niin menovesi kokonaan, niin kuin muun muassa diisseli. Että miten kesällä rehunteossa sitten, että jos alkaa sama tilanne olla paisunut, että laitetaanko me mullikoiden perään sorminiittokoneet ja ruvetaan seivästämään. Ja kyllä me ollaan tilattu kaikki säiliöt, että mitä meillä on vähän yli 3000 litraa, kun meillä on kotona säiliöt ja kuivaajalla on joku mitähän siellä olisi 6000 kiepeillä. Olisiko? Mun mielestä on 3000 pyttyjä suurin piirtein. No joo, nyt lähdettäis tällä koulu NS3-nelosella Versulla kuormaamaan paaleja. On TS3-1 yhtenä kärryraktorina. Yhtenä osten tuo G105 ja sitten haisi niitten lisäksi koululla vielä 6300 ja sitten 504 ja Avanttia Sampon komia C4, semmonen kattaus. Suosittelen kyllä kaikille lämpimästi tätä Kurjajoen maatalousoppilaitosta, että tänne vain. Siitä otetaan tuommoinen peltilaita junkkari toinen paaliajo ja siinä G-läinen viilettää ja mennään tänne pelloille hakemaan paalilaisia. Täällä on ihan kivasti lunta, että pitäisi vähän sit koittaa polokia tuosta, että pääsee käymään. Ei tämä tästä. On onneksi nää kauhoja, niin saapi, mutta aika toivotonta ompi, kun näin mahdoton lunta, niin isolla kärryllä. Tässä mä melkein sanoo, näinpä soitan näytöspaaleja, että käy tuolla päässä kääntää kärry ja jättää sen tuohon tielle. Että pääseepi sitten menemään. No joo, nyt on kärry käännetty ja ruvetaan ajamaan. Tehdään tuosta pellonpoikki, kun siinä menee tuommoinen ura, niin tulloo toinen kärrykuski ja vähän kauhalla puskoo sitä enimpiä, niin onpi sitten nätti ajella sitä paanaa pitkin siinä sitten. Täällä nyt tuossa lailla pahemmin aurattu, mutta traktorilla on vähän polettu tuossa. Mä luulen, että paaliajot nyt loppu vähäksi aikaa, mutta ei siinä, joutuu koululla. Ja tää on ihan mukavaa hommaa, kun tässä lähellä nämä pellot, tää tässä on 2 kilometrin säteellä koulusta, niin ihan mukavaa touhua tämä. Ja sitten kun kärryjä tulee koko aikaa lisää, niin saa vaihdella ja vähän erilaisemmat koneet, niin mukavaa vaihtelua tämä koululla tuusailu sitten, että mä ihan tykkään tästä ennäläisestä kuormainkoneena. Tosi mukava ja vähän tutuoloinen kone, kun kotona kumminkin on ennäläinen. Sama, niin on sama mallisarja, mutta ei ole tämä Versu. Niin mukavan pehmeä ajaa tätä. Että ei ole semmonen vähän tuo G-läinen meinaa nykiä ne vaihteet, niin tää on semmonen pehmonen aja, ja täällä paljon on ajettu 2754 tuntia.
saa nähdä, pysyykö paalit kyytillä. Ei sijoita, kun tämä on oma peltotie, niin näitä kuormia pitää tuonne vaan vähän matkan päähän ajella niitä. Vähän matkan päähän ajella vaan. Semmosta hommaa. Aika äkkiä nähdään kuormat tulot. Tuo meni kyllä niin periselle, jos joku taas sitä vähän uusiksi. Samanlaiset paalikourat meillä kotona. Mun mielestä nämä MP-Liftin paalikourat on ehkä paraimmat, mitä maa päällään kantaa. On mukavat ja mukavat, vaikka jos vertaan noihin kuike flexigrippeihin, niin ne jos joku on aivan kauheet, semmoiset ihan horrot. Kuike Unigripilläkin on joskus kuorman, nekin on ihan mukavat. Ja tämähän kamionin pihit on sama kuin nämä MP-liftit. Niin, että sillä ei ero. Mutta ne tarmopaalipihit on kyllä tuota aivan semmoset omalla tavallaan jännän näköiset, että en kyllä ensimmäisenä laittaisi, jos pitäisi vähänkään töitä tehdä, niin niitä. Joo, tässä on jotain näytöspaaleja. Vähän kuivempia ja sitten koulu omalla paalajalla paalattuja paaleja. Tässä on vähän kaikenlaista. Se on monessakin reikiä. En mä tiedä, onko nää nostovaiheessa tullut. En oo ite ollut tekemässä, mutta kiehtovaa, sanon minä. Siellä olikin viime videon kommentissa paljon entisiä oppilaita käynyt kommentoimassa täältä Kurejoelta. Monelle tuttu paikka. Nythän ne kaavailee uutta navettaa, tai ainakin niin meillä ollaan sanottu ja näytetty, onko se joku Jamin Farmi nimellä löytyy se joku ihmeen tulevaisuuden suunnitelma video. Semmosta ovat näköjään suunnittelemassa. Että se on aina vähän rahasta kaikki kiinni. Nythän täällä on semmonen, onko se 26 parisi paikkane. Parsinavetta ja tuota hieho-osasto on sitten toki pihattua. Semmonen, se on peruskunnostettu 2012 naapurinavetassa. Oli silloin koulun lehmä, kun naapuri lopetti ja meidän paaleilla ruokittiin ja natikalla paalihalka siellä tuotiin rehuva sinne. Olisi vähän tiiviimmin vielä tehnyt, niin olisi saanut nätisti menemään siihen yhden rivin lisää, mutta että kokeillaan nyt, että miten sinne menisi yksi rivi lisää. Vai meneekö mitenkään? Sehän meni sinne ja sitten, no antaa mennä. Se oli vähän omalla tavalla. Mulla soi puhelin. Kyllä on tosi komea kuorma tuo. Joka päin muhkurallaan nuo paalit. Paalit ja könällään niin näyttää siltä, että kohta tulisi kaikki pihalle. Ja näin. Ja tuossa kun ne äsken lähti liikkeelle, niin valahti tuo yksi paali vähän siitä. Kun olisi me töissä, niin kärry pääs vähän kallistua. Se kertoo sen, että jos ei tielläkään olisi liinoja, niin aika nätisti kuormat purkaantuu itsestä. Joo. Tämmösiä nää koulupäivät täällä Jamilla on, kun on koneoppia, että saa tehdä ihan, ettei tarvitse istua. Ja muutenkin ihan mukavaa ollut täällä opiskella, en oo valittanut. Mutta onko siitä, että yhdessä välissä meinaisiko niitä ytoja, niin tulla vähän liikaa tehtäviä. Siinä kun opettajat olisivat vähän skarpimpana, niin muuten olisi ihan huippuluokkaa.
kun ei meinannut enää oma aika riittää niiden tehtävien tekoon, kun piti vielä kotonakin jotain tuusailla, niin voi voi. Vaihdetaan tuossa sitten tämän kuorman jälkeen kuormaus ja ajokuskia, että tuo kaikille vähän tätä etukormaa käyttöä. Ainakin omasta mielestä mä oon ihan etukormaalla elämässä saanut tehdä töitä, että kaksi etukormaa konetta löytyy talosta ja Millohan mä olisin ekan kerran? Varmaan joskus 6-7 vuoteen ensimmäisen kerran paaleja nostellut, niin opti tuonne noita hyvää laatuisia paaleja navettaan syötettäväksi, mitkä olisi lehmille ihan hyviä. Mutta joo, niin nyt vaihdetaan kuskia tämän kuorman jälkeen. Mä lähden ajamaan tuota teeläistä. No joo, T131 Haidekki tänään testissä. Tässä on tää vähän isompi paalilla vettä nyt kiinni. Juu, tässä on vielä tuo onko auto. Kärry kääntää tuossa hallin pihassa, niin joutessain, niin koululla on vaikka ja minkälaista elukkaa. On lehmää ja toki vasikkaa ja hiehoa ja sitten on alpakoita ja kaksi ja sitten lampaita ja kanoja ja kaksi kania ja on siellä kukkokin ja yksi kissa. Kissa, että josko jonkunlaista, niin on kalojakin akvaariossa tuossa navetan aulassa. Kaikkea on ja rahatkin riittää, eikä mikä se olikaan se S-ryhmän mainos. Eikä raha ne riittää, niin päin se oli. Joo. Iso pikavaihe siellä. Niin ja sitten on koululla kans hevosia. Hevosia? Heti kärry peräs. Kärry peräs toi nyt. No, heppatunti menossa, kun tänään on heppa kautta kone, mihin on ihmiset suuntautunut. Ja semmonenkin mahdollisuus teillä on alasta kiinnostuneille. Mäkin on joutunut ratsastamaan täällä. Mä toki ennenkin, mutta kumminkin. Ihan komeet maisemat täällä. Mutta minä uskon, mä jatkan mä tässä paalin ajoa pitkin päivää. Eiköhän tässä nyt oo ihan kivasti kuvailtu. Kun saadaan kärryt tuohon hollille, niin me jauhaa paskaa ton luokkalaisten kanssa. Tällä lailla. Iso kiitos, kun kahtoitte. Käykähän seuraamassa Jamin maatilaa Instagramissa ja Facebookissa ja sitä rataa, niin näette maatilaelämää, jos kiinnostaa tämä enemmän. Se olisi mun puolesta moro.